Viikonloppuna piparipojat menee Helsinkiin ruokamessuille. Tervetuloa seuraamaan meidän matkaa. Viimeksi kun käytiin messuilla, meillä oli keksit peräkontissa ja se oli ehkä vähän vaarallista. Niin tällä kertaa lähtee keksit lavalla. Eli tänään on maanantai, ne lähtee huomenna tiistaina ja me lähdetään itse torstaina sitten Helsinkiin. Ollaan nyt Varkaudessa menossa ja tää olisi hyvä hetki esitellä uutuustuotetta. Tilaatte vähän merchandisea. Meillä on tämmöiset sukat, jotka on pakattu tämmöiseen hienoon laatikkoon. Meillä on näitä rajallinen määrä. Nää ihan tosi. On kyllä siistit. On kyllä siistit. Keksisukat, näillä penkkaa ainakin 100 kiloa. Jos haluat tällaiset sukat, jotka on muuten valmistettu EU:ssa, näitä on ehkä saatavilla vielä silloin kun tämä vlogi julkistetaan. Mutta messulla ainakin on Messulla saatavilla. Miten meni automatka? Jalat on tosi puutunut, mutta nyt ollaan isolla kirkolla. Lähdetään katsomaan messupaikkaa. Mistä tunnistaa, että ei olla pääkaupungissa? Motonetin kassi. Maalta on tultu messua. Kyllä. Mitä Simo odotat näiltä messulta? No ainakin hesalaisten tapaamista ja mitä muuta. Ei, mutta jos saisi mahdollisimman paljon uusia niin kuin ihmisiä testaamaan meidän tuotetta, sitten ehkä saisi positiivista palautetta, koska selkään taputukset on aina semmosia, että mitä niin kuin grindin keskellä kaipaa enemmän tai vähemmän. Ja ehkä sitten, että mistä oli aikaisemmin puhe, että verkostoitus mahdollisesti noihin muihin elintarvikealan toimijoihin, niin se voisi olla ihan siisti juttu. Itellä kiinnostaa, että miten moni on kuullut meistä aiemmin. Että jonkun verran on somessa tullut näkyvyyttä, mutta onko ne sitten oikeita ihmisiä? On se iso. Oota, eli tossa on Se on 6,6. Me ollaan niinku täällä. Se on niinku varmaan tuolla, koska se on meillä on niinku... Se on halli 6. Eikö me mennä alas? Meidän pitäis niinku tonne päästä. Tossa taas mennään hissi alas. Joo. Panetaminolla käytetään aina niinku, kun se on mahdollista ja jo ylisuuret kantamukset, niin portaita. Mennään tuolta ovesta sisälle ja sitten vähän kysellä, että mitenkä ihmeessä mitenkä tänne oikein päädytään. Itse me varmaan päästään kato nuista ovista. Jaa. Vitsi täällä on kyllä. Täällä on kyllä kaikennäköistä. On. Ei täällä varmaan ketään huomenna. 2000 keksiä mukaan, niin ei ole liikaa. Tässä pitää ottaa. Se on aika iso alue nyt niin mahtuu. Mut aina ensimmäistä kertaa kun joka paikassa on, niin sanotaan näin, että asioista pitää oppia. Ensi kerralla sitten on vähän paremmin. Taas portailla. Laitetaan ainakaan turhaa helpoksi tehty. Tänään saa kyllä varata monta päivää, että täällä käy pyörimässä. Taas portailta alas. Kohta tulee niinku... Ollaan takaisin alkupisteessä. 4,5. No tossahan on. 4B. 38. Eikö se on niinku, missä me ollaan? Ei se on tossa, niin me ollaan niinku tässä. Joo. No se on niinku tossa ihan. Se on tuossa nyt. Oho. Tässä on vielä koju. Logokin.
Kyllä. Missähän se lava on? Hei, täällä on se keksilava. Ja keksilavaakin saavu perille. Oho, se vähän kärsi. Vähän kyllä. Kaatukaan se, kun vähän otti hittiä, mutta no. Budjettikoju on taas pystyssä täällä D2. Eilen kävi noin, olisiko ollut 500 messun mielestä kävi maistattamassa, jotkut osti. Meillä on tää paikka, niin kuin näkyy, niin tää on vähän seinät rajaa, niin tätä ei näe hirmu kaukaa. Ja toinen juttu mikä on, niin tässä ihmiset kun tulee tähän meidän kojulle, niin tosi moni on syönyt nugaata ja tryffeleitä ja maistellut erilaisia viinejä, mutta sillä mennään niillä korteilla mennään mitä on. Ja siinä vaiheessa ehkä hirveästi maistu semmonen proteiinikeksi. Joo, kyllä. Ketä on harjoituksia? Ollaan maistetettu tässä 3 eri makua. Tässä on itse askarreltu nämä kyltit. Kyllä. Kaikki budjettiratkaisut joka tilanteessa. Otetaan vastaan. Ei tuhlata asiakkaan dollareita. Ei tuhlata. Nämä seinät tässä on sinänsä vähän harmilliset, että ei näe sitten tuolta kaukaa enää. Että sitten huomaa vasta tässä viime hetkellä huomaa, että ollaan. Ei ollut ihan maksimipaha tää eilinen messupäivä, niin eilen käytti vielä messujen jälkeen Konan gymillä. Konan koolla, ei seillä. Oli aika hyvä paikka. Joo, se oli. Lava ei ollut oikein kestänyt sitä matkaa, mutta ei sieltä vissi mitään oli sitten tippunut pois. Joo. Et se saatiin, kaikki paketit oli perille, että nyt opittiin se, että kannattaa vähän paremmin ehkä kiinnittää ne. Vähän ehkä paksumpaa tukevampaa kalvoa. Eilen kävi muuten se Väinö, joka oli... Kiitoksia vielä Väinölle. Joo, kiitoksia vielä Väinölle, joka oli käynyt toivomassa meidät Alepäin. Niin Väinö on ollut sen verran MVP-asiakas, että hänellä annettiin sukat vielä kaupan päälle. 3. päivä ruokamessuilla. Vähän on väsynyttä porukkaa. Ja hirveästi ei ole ehditty kuvaamaan, mutta Joo, ja tänään veikkaan, että on jotain perjantai- ja lauantai väliltä. Että veikkaan, että ei ole maksimikiire. Vähän käydään tutustumassa muihin näytteleasettajiin. Ja toivotaan, että mahdollisimman moni löytää tiensä tänne meidän kojulle. Katsotaan paljonko käy porukkaa. Ja sitten illalla Kuopioon. Eilen perjantaina oli vähän semmoinen hiljainen päivä, ja sitten eilen oli aika kiireinen. Eilen kävi aika paljon porukkaa. Kyllä, ja aika paljon kävi porukkaa, jotka on käynyt ostanut myös meidän tuotteita aiemmin tai käynyt vegemessuilla silloin maistamassa. Joo, eilen huomattiin, että jonkun verran, jotka seuraa myös. Niin on kyllä. Jotka on aiemmin ostanut meidän tuotteita, niin he ovat ostaneet sitä aika paljon sitten tai eilen on ostanut. Näillä messuilla on ihan hyvä, kun ollaan oltu 3, niin voi ottaa vähän vuoroja, että joku voi olla aina huilaamassa. Käydä sosialisoitumassa muiden yrittäjien kanssa. On se pehmeä. Kukaan ei ole vielä tarttunut mahdollisuuteen ostamaan hienommat keksisukat. Ehkä sekin päivä vielä verkkokauppa, jos laitetaan nämä, niin eiköhän nää sitten ala menemään. Nyt on maanantai, päästiin takaisin Kuopioon, messut on tältä saraa ohitse. Mukana meillä oli se noin 2000 keksiä ja niistä ehkä noin 800 tuli sitten meidän matkassa takana eilen. Näissä messuissa oli vähän vähemmän myyntiä ehkä kuin noissa messuissa, missä käytiin aiemmin, missä käytiin tammikuussa, niin sinne ihmiset ehkä tuli selvästi ostamaan tuotteita, kun taas tänne tultiin ehkä enemmän vaan maistelemaan. Keksien mausta saatiin paljon hyvää palautetta, tai oikeastaan kukaan ei sanonut, että keksit ei maistunut hyvältä. Rakenteesta tuli vähän kommentteja, että saisi olla vähän mehevämpi. Siinä myös vaikutti se, että kun on messuilla ja pilkkoo keksit palasiksi, niin ne vähän kuivuu siinä. Sitten toinen kommentti oli annoskoosta. Varsinkin naiset sanoivat, että tämä annos on vähän tuhti. Tänään meille saapuu uusi pakkauskone.
sen myötä meille tulee mahdolliseksi tehdä myös semmoinen pienempi keksi. Harkitaan sitä. Sitten tuossa messussa oli erityisen mukavaa päästä tutustua muihin saman alan yrittäjiin. Huomioon, että kaikilla on vähän samat ongelmat. Tämä alkuvaihe, missä me ollaan oltu viimeiset 3 vuotta, niin se on aika hidasta, että se eteneminen ketjussa on vähän hidasta ja sitten myös tuotteen tekeminen tutuksi niin kuin suurelle yleisölle on aika hidasta. Niin sitten kun peilaa muihin, niin ihan hyvin on etennyt nämä hommat tässä 3 vuoden aikana. Kaikki nämä ihan onnistuneet messut. Seuraavan kerran mennään messuille varmaan syksyllä. Meillä on messut Saksassa. Ja sitten Suomessa olisi ehkä 3 eri messut. On nuo fitnessmessut, I Love Me-messut ja sitten vege-messut joulu, joten nähdään siellä.